entinen opettaja ja siksi se on mulle erittäin hieno tilaisuus. Ja nyt on siis käsillä Siiri Niemelän 70-vuotias juhlanäyttely. Ja se on upea saavutus. 70 vuotta kykenee toki käyttämään monikin, nykyään useampi kuin niin kutsutusti ennen vanhaan, ja näyttelytekijä pitää tänään joka toinen, rocktähdestä lääkäreen malleista puhumattakaan. Mutta näiden kahden yhdistämiseen eivät kaikki pysty. Se vaatii taiteilijuutta. Ei hetkittää sinne inspiraation kukkana, eikä sitä, että kyllä minäkin sitten eläkkeellä. Se vaatii taiteilijuutta elämäntyön, joten onneksi olkoon siinä. Tänään tulee siis entiseltä opettajalta sieltä kaukaa jostakin, eli Turun piirustuskoulusta yli 30 vuoden takaa. Kohtasimme oletettavasti vuonna 1986, jolloin Turun piirustuskoulun säätiön hallitus oli päättänyt palkata maalaustaiteen opetuksesta vastaavan nuoren kukkopojan, hiljattain koulusta valmistuneen Mikko Paakkola, eli siis minulle. Ikää minulla oli tuolloin 25 vuotta, mutta kuukausipalkka painoi vaakapupissa vastuutuntoa enemmän, ja olenkin huomattavan keskenkasvuisemman vastaamassa maamme vanhimman taidekoulun maalaustaiteen pedagogiikasta. Tätä ei voinut Siiri Niemelä tietää hakeutuessaan oppiin Turkuun. Siiri oli hakeutumassa koulutukseen keskimääräistä kypsemmässä iässä, ja omien sanojensa mukaan häntä veti Turkuun ennen kaikkea tietoisuus siitä, että oppilasaineksessa olisi muitakin kuin parikymppisiä. Mukaan mahtuisi myös murrosikänsä taakse jääneitä opiskelijoita. Opettajien murrosikä Siiri ei tullut pohtineeksi, joten siinä sitten oltiin. Kaupungin ilkas taide-elämä teki Siirin eittämättä vaikutuksen. Eikä hänen tarvinnut murehtia sitä, että opettajien kollegiaalinen kannustus Turussa oli aivan oma luokkaansa, vaikka huhuja varmasti tuli. Sanoivat, että minun palkattiin opettamaan, jottei kentälle tulisi kilpailijoita. Voin tuonkin näin nähdä, mutta tänään on väärin nähty. Kun minun palkattiin opettamaan, kentälle tuli kilpailijoiden sijaan kollegoita. Kuten tänään voimme nähdä. Pienen vihjeen siitä, millainen opettaja olin saanut julkaistusta kirjasta. Siinä on hauska rivi. Varsinaista opetusta ei ollut. Tuohon ei taida olla mitään lisättävää. Siirin kanssa myöhemmin käymäni keskustelut osoittivat kuitenkin, että yritin tehdä edes jotain palkkani eteen. Valitin hänelle hieman tuskastuneet, että on niitä muitakin värejä kuin siihen. Tässä oli varmasti oikeassa, on niitä, mutta täytyy sitten muistaa, että Picassollakin oli aika, jolloin hän ei muita väriä nähnyt. Puhujan mukaan syynä siihen oli sinisten väritukeen hinta. Mene ja tiedä, muinaisille roomalaisille sininen oli vaurauden merkki, joten roomalaisavantgardisteilla ei ollut sinisiä kausia. Ja egyptiläisille siniset olivat takana jumalten suojelusta. Mutta Siirille sininen ei ollut suojaamassa pahalta silmältä tai miinussaudelta pankkitilille. Hänelle se oli yksi väri paletilla, jonka koostumuksen eittämättä vaikuttivat aikaisemmin opinnot ja kokemukset maalaustaiteesta. Mikä minä olisin sitä muuttamaan, joten miksei sitten etsisi sitä Siirin sinistä, jos se hyvältä tuntui. Olihan parisilaisilla lainillakin oma taivin sinisenä, että tämä International Tide Blue. Ja siitä sanon, että Siirin sininen. Se on hieno väri. Vielä hieno nimi väri. Melkein kuin Ranuan tuska. Mutta 80-luvulla näistä ei puhuttu, sillä 70-luvulla oli kantanut kaikille mahdollisille väreille yhtä paljon merkityksiä kuin punavihreä paletti tänään. Sillä erolla toki, että tämän päivän taiteilija voi nähdä punaiselle vihreän myös vain punaisena vihreänä. Jonkinlainen moniarvoisuus on päässyt istustumaan taidemaailmaan. Siirin kouluvuodet pitivät vielä yllä samoja vanhoja kaikkien värien askelista, mutta paletille niistä ei ollut enää nousemaan. Siirin osuus poliittisessa statementeissa onkin näkynyt enemmän koskettavissa installaatioissa ja puhtaassa tuotettavamassissa kuin julkisessa ylistävässä maalaisuudessa. Mutta kommenttini taustalla oli muutakin kuin sinistä ja melankolia ja taidepoliittista pohdiskelua.
työni maalauksen opettajana pakotti minut kohtaamaan tulevia taiteilijoita, joilla oli maalauksessa huomattavasti pidetty kokemus kuin itselleni. Tosin ei aivan kaikilla, mutta moninaiset päivät tullut piirustuskouluun johtivat usein Oriveden tai Liminan kansanopistosta ja muille alalle perehdyttäjistä oppilaitoksista, joissa opettajien sanottiin myös opettavan. Siiri Niemelälle, joka oli itseäni 10 vuotta vanhempi, oli ollut jo pitkä taidevalla maalaustaiteen parissa ja koulutustakin Liminan lisäksi Lapin taidekoulussa Torniossa. Hänellä oli oma tapansa työskentellä ja omat rutiininsa kuten kaikki. Siirillä oli myös luja usko omiin kykyihinsä eikä suoraan. Sen aikaiset oppilaan olivat monessa suhteessa aika varmaotteisiin opetuksen sivupedagogiana syntyi eräänlainen käytävä pedagogiikka, jossa taiteeseen ei muuta kuulunutkaan kuin sääntöjä ja aivan liian paljon sinistä väriä. Esimerkiksi mustaa ei saanut käyttää. Ja valot piti lämpimillä väreillä ja varjot kylmillä, eikä kukaan kysynyt koskaan, mistä helvetistä se Picasso oli sen mustansa sille tahtonut. Tai miksi rouva Matisse muotoistava kahtia, että jakava varjo oli kirkkaan vihreä, eikä esimerkiksi jää sinne. Hyvä, etteivät kysyneet, en olisi osannut vastata, mutta nyt voin arvata. Picasso musta kai tuli Ripolinin tehtaalta ja rouva Matisse naaman vihreä sattui luultavasti herra Matissesta. Se on kaunis maalaus. Sellaisen ei ole sääntöjä. Ja se syntyy sydämessä niinkin päältä kuin se kuulostaakin, mutta kyse on tiedollisen tason ylittämisestä, joten käytetään niitä typeriä sanoja. Kokeneemmissa opiskelijoissa, kuten Siirissä, oli muuan hieno. He eivät ole oppilaina ensiäkseen kuraa. He olivat oppimassa taidetta, jota kuten tunnetua. Ei voi opettaa. Ja siinä minä ilmeisesti olin hyvä, kuten tekstistä kävi. Joten eräänä tavallisena kevätpäivänä saapuessani Siirin maalauksen ääneen ennen nähnytkään sinistä ja komplementtiväreitä ja kompositiota ja muuta taiteen sääntöjen mukaista vaan Jumalan kuva. Tiedättehän, se oli surosävelijä tihkuva maaliskuinen jatsmelodi, joka tipahtaa äänipulteen läpi kertomaan siitä, että kesä meitä kutsuu hitaasti maailmalla olevat soinut vakuuttavat kesäaikat elämän olevat helppoa. Summertime and Lampinin is easy. Räntä saa saada odottaa, sillä meillä on maalaustöiden, sellainen maalaustöiden, joka tulee sydämestä. Siinä oli pari maalareilla maalattu alastonmallia, joista huokui raamatullinen varmuus siitä, että Jumala oli nuoren ihmisen omaksi kuvakseen. Sellaisen ei ole sääntöä. Se maaliskuusta ja mallimaalauksesta ja sinisistä, kylmistä ja lämpimistä vedestä. Ne olivat eräät ja mykistyneimpiä oppilastöitä, elämäsi taiteilija oli syntynyt. Syntymätodistukset Siiri tosin tuli myyneksi jonnekin Etelä-Suomeen, joten täällä niitä ei nähdä. Mutta luulen, että näin käyvät usealle lahtilaiselle taiteilijalle. Täällä me näemme kuitenkin näiden teosten seuraukset. Maalausten myynti on myös todiste sillä, että taiteilija todellakin oli syntynyt. Kun teos katoaa taidemarkkinoiden syövereihin jonnekin Etelä-Suomen eikä sukulaisten huomaa tai naapurin kukkamaalauskerran koristeeksi, voi olla jokseenkin varma siitä, että teos on käynyt laadunarvioinnin läpi. Samoin taiteilija. Harva maksaa huviksen mitään tyhjästä. Ja myöhempänä todisteena taiteilijan synnystä oli hänen ammatillinen uransa, joka yksi merkittävistä paaloista oli 1989 Turussa Väinaltaisen museossa ollut debyyttinäytelmä. Siihen esityksen kutsuttiin niitä lupaavimpia tulokkaita turkulaisen taidekoulutuksen parissa. Toki Siirillä oli ollut aiempiakin murtautumisen taiteen taikapiireihin ja Siir itse taitaa nyt muistella 50 viimeistä vuotta. Mutta olla vieraslajina Turussa on eri asia kuin olla tuttuna Torniossa. Tuon ajan merkittävimmät taidekirjoittajat Leena-Maija Rossi Helsingin Sanomissa ja Jarkko Väinä Turun Sanomissa tarttivat tilaisuuteen ja heittivät Siirin ammattilaiskehiin. Niin Siiri potkaisti Turun piirustuskoulusta taiteen tielle ja se tie on ollut pitkä ja värikäs. Ja mikä siinä? Kyllä väri naisen tiellä pitää siinä, missä leipä miehen. Jos vain sitä osaa käyttää ja Siiri osaa, kuten täällä näkyy. Ja siitä hyvästä vielä kerran, onnea.